Nyt mä oon Pallas Yllästunturin kansallispuistossa ja tässä on Pyhäjärvi. Ja tuossa on vähän opasetaulua. Täällä on paljon autoja, no ei nyt paljon, mutta joku 10 autoa parkkipaikoilla. Ja tuosta menee hiihtolatu, eli osa porukkaa hiihtelee ja sitten siellä on ainakin 2 pilkkimiestä tuolla järvellä. Ja me lähdetään nyt kokeilemaan, että saadaanko me sieltä kallaa. Siellä pitäisi olla taimenta, nieriä, siikaa, ahventa, haukia, tämmöisiä peruskaloja. Nyt me ollaan oltu tuossa Ylläksellä pari päivää. Siellä on kesänkin järvi siinä Ylläksen, eli Äkäslompolon kupeessa. Ja meinasin sinne mennä pilikille. Sinne laitetaan kirjolohta 4 kertaa vuodessa, mutta vähän tuli semmoinen fiilis, että otetaan turisteilta rahat pois ja laitetaan muutama kala sinne pari kertaa vuodessa, niin en sitten vihtinyt lähteä sinne. Mutta tää on vähän semmoinen isompi järvi, syvempi järvi, eli se voi olla, että se ei ole niin pyydetty paikka, kun tää on vähän kauempana täällä. Elikkä tuolta oikeastaan Leviltä ja Ylläkseltä on varmaan yhtä pitkä matka tähän. Aika pikkuteitä pitkin ajelin tuolta tulemaan. Ja lähdetään nyt katsoa, mitä siellä on. Se on aika syvä järvi. Siinä vissiin on joku 25 metriä ainakin syvimmillään vettä tuossa keskellä. Ja lähdetään sitä kohti ja kokeillaan löytää siellä kaloja. Jotakin kallaa. Mulla on makkarapakettikin mukana, mutta mä en tiedä, onko täällä nuotiopaikkoja oikein missä. Tästä kun katsotaan tätä karttaa, niin tuossa pitäisi olla kota. Eli vähän niin kuin tuolla reunalla järviä ja sitten jossakin täällä keskivaiheella. Ja sitten tuolla toisella puolella on autiotupa. Eli on siellä makkarapaikasta paikkoja sitten. Sitten täällä menee hiihtolatuja. Vähän siellä täällä. Aika paljon hiihtelijöitä on täällä tällä alueella. Tää ei ole semmonen oikein kalapaikka. Tässä, no tuossa on Kesänkijärvi näkyy. Eli tässä on Ylläs ja Kesänkijärvi. Ja tuolta kiertää se tie. Jostakin tänne. Eikä tuolta menneen kiertää tie. Ja tämä jatkuu täältä sitten jonnekin tuonne Kittilään. Et tossa näkyy Äkäslompolo. Tuolla on Kittilä. Ja tuolla on sitten Sirkka, eli siellä on niinku levi on mahtaa olla sitten täällä. Eli siinä ollaan. Ei ole kauheasti järviä tällä alueella. Että ei ole ehkä semmonen, mihin kannattaisi kovin isoja reissuja, pitkiä reissuja tehdä. Et ehkä tästä sitten pohjoisempaa. Täällä on enemmän järviä, Jerisjärviä ja mitä täällä onkaan. Ja sitten tietenkin etelämpänä on Miekojärviä ja jotakin muuta tämmöisiä paikkoja. Lähdetään kahtoon, löydetäänkö me sieltä jotakin kallaa ja kokeillaan jotakin kallaa saa. Se on päivän tavoite. Nyt eikö ei olla pitkällä kalareissulla, niin voi ottaa akkukairakin mukaan. Sitten kun ollaan oikein pitemmällä reissulla, niin ei näitä kannata edes ottaa. Jos näissä kestää akkusen päivän 2 ja reissu on vaikka 4-5 päivää tai 3 päivää. Samaa se on vettää sitten käsin ne reijät, jos ei välillä pysty lattailemaan akkuja. Katsotaan paljonko täällä on jäät. Eihän siinä ole paljonkaan. Mitä se olisi ollut? Joku 80 senttiä ehkä. Saan tuon akku pois tuonne. Ei ole kalan tulon kannalta ehkä parasta niin aurinkoinen päivä, mutta en mä tiedä miten se täällä toimii. Kokeilla. Ainakaan havenenpilikin tässä ei aina ole paras. Mä oon kalastellut tätä alkupaikkaa nyt, eli tuosta mistä tultiin jäälle. Olisiko siinä kymmenkunta reikää tuossa? Ja kaloja näkyy. Semmosia jonkunlaisia, en tiedä minkä kokoisia kaloja ne on, mutta aika huonosti ottaa kiinni, ei oikein nappaa. Ja tuossa on 7-8 metriä oli vettä tuossa syvimmillä ja nyt on 3 metriä ja tästäkin kattelin jää alle. Tässä on paljon vanhoja reikiä ja tässä on kaloja vähän joka puolella, mutta ne ei ole välttämättä kovin isoja. Tuosta lähtee, siinä on jo mikä lompolo olikaan nimeltään tuo, siitä menee pieni ojaa tuonne Kukasjärveen ja se laskee sitten Aakenusjokkeen. Ja Aakenusjoki laskee varmaan, no se lähtee tuonne niin kuin Ounasjokkeen päin. En ole varma mihin se laskee, mutta se lähtee vähän niin kuin tätä kautta laskeen tuonne sitten.
Tuolla toisaan päässä ei ole mitään ojaa, eli tää on tavallaan ylimmäinen järvi tässä vesistössä. Täällä pitäisi olla rautua ja taimentakin. Ja jos täällä on oikeasti rautua, niin mennään syvemmälle kalastaa. Eli lähdetään tuonne keskivaiheelle. Siellä pitäisi olla syvänteet. Sieltä tuli ne kaksi ukkoa pois. Ja sitten mä huomasin, että tuolla toisella puolella ihan reunassa istuu joku. Ja jos siellä on rautua, niin ne saattaa olla, että ne on tuolla syvällä. Niin lähdetään nyt kokeilemaan niitä sieltä sitten. Siinä yksi kala oli, mikä melkein nappasi kiinni. Se oli ehkä vähän isompi, mutta sitten semmoinen pienempi kala yritti ottaa ja ei sitä oikein tullut mitään sitä hommasta. Tämä on vähän tämmöisiä turistipaikkoja, missä ollaan. Jos lähdet Oulusta kalalle, niin älä tuu tämmöiseen paikkaan. Mutta sitten jos meet Ylläkselle, niin sitten on järkevää ehkä käydä näitä lähialueen vesiä kokeilemaan, että ei lähde kovin kauas. Mutta jos mä lähden Lappiin kalasta, niin en mä kyllä tämmöisille tunnetuille paikoille mene. Että tähänkin järvelle pitää ostaa tavallaan omaa lupaa. Se on vähän huono merkki aina, koska se tarkoittaa sitä, että siellä on sitten kovempi kalastuspaine, kun se on tavallaan niin kuin tunnettu vesistä. No, mutta mennään me nyt tuonne keskivaiheelle ja koetaan saada sieltä joku kala. Ei ole kauheasti ollut kuvattavaa tässä välillä. Tuosta vähän yrittänyt kuvata tuosta näytöltä ja sitten GoProlta, että jossain sen kun tärpi, mutta ei ole paljon ollut tärppejä. On liian hyvä keli taas. Kato, että 8 metrin käyrälle piirtää ahvenia. Vähän huonolla otilla on, ettei oikein oo sen verran pieniä varmaan nää kalat täällä. Ei oikein ei niinku kunnolla ota kiinni. On siinä niinku kaloja, mutta ei vaan ne ota. Tosi varovaisia. Vaihdetaan pienempi morri tähän. Tämmönen musta oikein pieni mormuska. Nyt sieltä otti joku pohjoja tuntumasta. Mitä? Se olikin siika. Onko ne siikoja ne kalat? Vai onko siinä sekaparvi siikoja ja ahvenia? No sillä ne voi olla vähän arkoja, jos ne on siikoja. Se selittää aika paljon. Nyt sieltä tulee, joka vetää tasaisesti. Ai siellä on seassa tämmösiä pikku ahvenia. Ei näin arkoja kaloja ole olemassa. Sieltä tuli toinen siika. Silloin kun siima löystyy, niin tiedät, että sieltä tulee siika, koska siika on semmonen, että se nostaa tuota pilkkiä. Mitä sieltä nyt tulee? Ui, irtosi. Mä alanko syömään nää kalat yhtäkkiä. Siima löystyy. Silloin siellä on siika kiinni. Tämmöstä pikkusiikaa tuli. Nyt on kyllä liian pieni. Tämmönen 15 senttinen. Yhtäkkiä alanko kalat syömään. Ei se meni puoli tuntia, ettei tapahtunut mitään. Kokeillaan, saataisko me sieltä vaikka ahavinta. Tää on tämmönen reilusti isompi pilikki tuonne. Täältä varmaan voisi löytää isompiakin ahavenia jostakin. Mä vähän luulen, että kyllä niitä varmasti täällä on. Sinne pyörii tää kallaa koko ajan. Katsotaan, saataisko me nappaamaan niitä vielä. Taas sattaa lunta. Tänään on 17 kertaa saanut lunta ja 16 kertaa paistanut aurinko. Siima löystyy aina, kun siika nappaa kiinni. Kato nyt. Se aina tuo vapaa nousee niin ylös. Tämmösiä minikaloja täällä.
Vaihdetaan kohta paikkaa, jos tästä ei tule isompaa. Periaatteessa täällä pitäisi olla rautuakin. Mä voisin muutama ahvenenkin ottaa vielä. Siikahan se siin. Hakukkelin pilikkiä vähän ahaventa. Jätetään nuo siijat nyt tuohon rauhaan. Ja kokeillaan semmoisella pilikillä, mihin ottaa vai ahaa. Ahven tulee. Katoppa vaan, niin on ahven. Ei mahu avannosta. Jes, näitä. Ai. Mä oon jäänyt ylläkselle asti ja ostanut kalastusluvaa ja sitten mä saan tommosia ahvenia. Mahtavaa. Kyllä se oli hieno kala. Siijat löytyy nyt tuosta kulman takkaa. Vähän tuossa pientä siikaa. Ja on sitä paljon, mutta ne on kyllä pieniä. Voisi etsiä vähän uusia kaloja täältä. Onko tuolla noin paljon kallaa oikeesti? Eikö tuohan ole se äskeinen paikka? Mennäänpä siihen äskeiselle reijälle takaisin ja kokeillaan saa. Siinä oli muutama ahaven vielä ja siikahan siinä oli reilusti, mutta käydään katsoa, saataisiko me sitä joku ahaven vielä. Jos sitä ei ala tulla, niin sitten me jatketaan tuota. Voitais mennä tuohon vielä syvemmälle alueelle kokeille, että olisiko siellä jotenkin kaloja. Tulin tähän siikareijälle takaisin. Mulla oli tuolla GoPro tuolla jään alla koko ajan. Ja katsotaan vähän, mitä se on kuvannut. Mä nostan sen nyt pois sieltä ja puotaan pilkki sinne tilalle. Täällähän saa käyttää vain yhtä vapaa. Eli tämä oli tavallaan laitonta meininkiä, kun mulla oli kaksi vapaa. Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin mullahan on mukana 5 vapaa. Ja mähän käytän niitä kaikkia. Mutta en yhtä aikaa. Jos ihan tosi tarkkoja ollaan, niin ainoastaan se vapaa, millä sä kalastat, niin se lasketaan. Siinä on vaan taas tota kallaa. Kato, taas sattaa lunta. Ihan sen takia vaan sattaa lunta, että vois kohta paistaa tässä aurinkoa. Tulispa ahalle. Parisen rammaa ahalle. Tulispa. Eikä, onko siika. Jaksat tämmösiä pikkusiikoja enää. Tässä oli vähän isompaa kallaa. Siinä kun käytin kameraa veen alla, niin kyllä siellä oli ahaventakin seassa. Mutta oli siinä kyllä niin paljon siikaa, että varmaan suuri osa kuitenkin. Nyt kun pilkitään siikaa tässä, niin pidetään vapaa ihan paikallaan ja seurataan vähän, että jos siima löystyy, niin silloin siellä on siika kiinni. Ja voidaan tehdä tämmöistä pientä kevyttä nostoa. Nyt siellä on löysty siima. Oho, irtosi. Tää parvi, mikä tässä on, niin se on pysynyt koko ajan paikallaan. Varmaan jos tulisi tähän samalle reijälle viikon päästä, niin voisi olla, että tässä olisi edelleenkin sitä. Kokeillaan yksi siika saadaan vielä ja sitten vaihdetaan paikkaa. Oi joo, on tärppi myös. Mulla ei ole herkkyyskärkiä, niin mä en näe tuo tärppiä niin hyvin. Kannattaisi semmonen laittaa tähän, jos lähtee morrille siikaa pyytämään. Tämä ei ollut mulla suunnitelmissa tänään. Sen takia se puuttuu. Sieltä tuli vielä minisiika. Mikähän se olla siinä? Me lähdetään nyt eteenpäin. Katsotaan tuosta syvemmältä alueelta, että onko sillä mitään kaloja. Jos ajatellaan, että tässä on tuommoista pikkusiikaa, mikä tuokin 15 senttinen siika, niin puolen kilon ahavenhan syö jo tuonkoisia kaloja, mikäli se on oppinut syömään. Eli nyt olisi hauska, kun löydettäisiin vähän isompaa ahaventa vielä. Tuota pikkukallaa tästä nyt tulee niin kauan, kun jaksaa pyytää sitä. Täällä on 3 lohikalan rajoitus, tai kiintiö. Mulla on 3 siikaa on tuolla. Mä en tiedä, lasketaanko tämä siikaa siihen kiintiöön. Sitä monessa paikassa ei lasketa, mutta jos tämä on semmonen rahat turisteilta, niin sittenhän ne lasketaan totta kai. Tässä on kyllä nätti keli, äsken tuli lunta oikein kunnolla. Aika erikoista. Se on, sää vaihtelee niin paljon täällä tunturissa. Joo, sinne sitä jäi. Siinä on ainakin 10 kallaa. Siinäpä ne oikeastaan näkyy kalat. Siinä on mulla pilikki tulee niin kuin tähän kohtaan aina. Ja
Tuossa ne pyörii, eikä ne sitten oikein mihinkään lähe. Ja tässä alueella näkyy siikaa ja se on tommoista pienempää ja sitten se on joku ahven seassa. Mä oon tällä hetkellä aika lailla keskellä tää järviä ja tuolla on se parkkipaikka tuolla perällä. Kun sä lähet tänne järvelle, tässä on tämmönen vähän niinku tänne niemenkärki, tää pikkusen semmonen ulkomutka. Eli tämä ranta menee vähän niinku tuonne järven keskelle päin, siihen tulee semmonen notko ja mä oon aika lähellä rantaa. Tuohon on semmonen joku 3-40 metriä. Näitä siikoja on ollut tässä 6-8 metrin veessä nyt, eli rannasta vähän ulospäin ja sitten vettä semmonen 6-8 metriä. Ja mitä nyt, olisiko pari tuntia kohta, mitä mä oon tällä reijällä ollut yhteensä, en tiedä. Ainakin tunti puolitoista. Siinä on koko ajan ollut siikaa tuossa. Eli ei ne sitä mihinkään lähde. Mutta niitä on tosi hankala pilikkiä, joutuu olla tosi varovainen ja herkkyyskärki kannattaa morrinvaassa olla. Niitä ei huomaa niitä pienimpiä tärppejä. Siika on tosi herkkä saattaa olla ja nuokin on sen verran pieniä siikoja, että ei niitä tärppejä oikein huomaa. Sitten siinä on jotakin ahvenia seassa tuolla. Mulla näyttää luotain tästä nyt tuonne päin ja se näyttää, että tuolla 15 metrin päässäkin on siikoja, niin se on oikeastaan tämä tietty syvyysalue ehkä tärkein löytää semmonen ja tavallaan sen mukaan sitten löytyy ne kalatkin sieltä. Se syvin alue, oliko se 26 metriä, niin se pitäisi olla tuossa. Me lähdetään sitä kohti, käymään katsoa vähän mitä siinä on ja jos siinä ei ole mitään, niin sen jälkeen mä ehkä kokeilen noita reikiä mitä oli tuolla alakupäässä, jos mä jaksan. Jos en jaksa, niin mä lähden sitten pois. Mennään tuohon syvemmälle nyt. Käydään kattoon, nähdäänkö me siellä mitään kaloja. Nyt on vettä joku yli 20 metriä. Ei tää nyt ihan täynnä kallaa oo. Kyllä sitäkin pisteitä on tuolla niinku syvemmällä. Puotetaan ihan tuonne pohjaan ja katsotaan, että olisiko siellä rautuja sitten. Jos niinku kaloja piirtää tänne yli 20 metrin vetteen. En tiedä mitä kaloja nämä on täällä yli 20, mutta en ainakaan mitenkään kovin aktiivisia ole. Tosi hittaita liikkumaan ja ei ole kyllä pilkistä niinkään kiinnostuneita. Siinä yksi kävi kahtomassa jo pilkkiä. Kääntyi oikeastaan pois varmaan jo metrin päässä. Kello on 7 nyt ja kyllä me aletaan lopettelemaan. Mä oon 7 tuntia ollut tässä jäällä ja on mulla nyt kotiin viemisiä tai mökille 3 siikaa ja yksi ahaven. Saa sitten niinku paistinkalat huomiselle ruualle. Yhden ruuan sitä saa oikeastaan. Suomustaa siijat ja suomustaa vaikka ahavene ja paistelee pannulla. Tulee varmaan hyvää ja helppo ruoka. Mulla ei mitään kummempaa. Tää oli tämmönen testireissu tänne Pyhäjärvelle ja näitä Pyhäjärviähän on ympäri Suomen. Joskus aina joku kysynyt, että milloin mä menin Pyhäjärvelle ja nyt mä olin. Mutta ei varmaan ollut justiin se Pyhäjärvi, mihin sä ajattelit, että mä olisin voinut mennä. Mutta jos oot tulossa Ylläkselle, Leville, tämä Pyhäjärvi on siinä alueella täällä. Siikapaikat löytyy tuosta. Mä laitan tähän kartalle vielä, mistä löytyy ja missä mä olin. Tulin tähän rantaan nyt. Elikkä tässä selän takana on parkkipaikat. Tuolla toisaan reunassa, eli lähdetään vasenta reunaa pitkin. Tuolla on ollut 2 pilkkiä koko päivän. Todennäköisesti sieltäkin tulee kaloja. Ja sitten tässä oli joku pilkkiä. Lähti just ennen mua pois. Mutta mä en oikein siitä saanut itse mitään. Tuolla oli ainakin siikaa ja sitten ahaventa tuli sieltä. En tiedä, sen enempää en pysty sanomaan muuta kuin, että jos tulisin uudestaan, niin menisin tuonne samaan paikkaan. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia, moi!